ja Vesa Arkko tulee tuulen nopeana. Rata näyttää toimivan. Seuraavaksi valmistautuu Lotta Lemström ja Anna-Lotta Scheinin. Molemmat edustaa eri sarjoja. Auli tulee nätisti. Ja Auli maalissa 33-79. Lemström radalla. Sarja vaihtui. Anna-Lotta Scheinin valmistautuu. Ja maalissa ajalla 30-70. Jonka jälkeen vaihtuu jälleen sarja. 16-29-vuotiaat Bea Westerståhler, Linda Haapanen, Aura Seppälä ja Henni Murtonen. Laskemme siis niin, että 5 nopeinta käännetyssä järjestyksessä. Ja maalissa ajalla 32-46. 16-29-vuotiaat. Ja Bea maalissa ajalla 45.05. Tämän jälkeen valmistautuu Martti Seeda, Kikke Nyman ja Unto Hämäläinen. Ja ollaan maalissa ajalla 31.68. Jai. Martti Mara Seedov. Tää ei muuten ole Martti. Aura Seppälä. Maalissa 29.55. Henni tulee kovaa. Henni tulee hyvällä linjalla. Hyvällä ajalla 27.63. Oi, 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 oi! Kaatui. Toivotaan, että ei käynyt huonosti.
ja Martti keskeyttää valitettavasti. Kikke Nyman radalla. Kikke, kommer ner på granten. Det är ett rasande fart. Deras han är vann. 35-62 tiden. Hämmerlänen under. Unski siis johdossa edellisen kierroksen jälkeen. Unski tykittää pommin varmasti 33-50. Sarja vaihtuu. Seuraan lakijana Seppo Kokko. Maalia. Minkin lakia hyvällä linjalla ja aika on 30-48. Jukka on lasku tavasta ja asennot on päättänyt voittaa tänään. Tulee kovaa. Hyvällä ajalla 29-83. Riku lähestyy maalia ja hän on maalissa ajalla 29-99. Tosin eri laji. Ja Rekku tulee. Oi, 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 oi. Toivotaan, että Rekulle ei ole sattunut. Rafa tulee radalla enesti jyrkänteelle. Ja Rafa maalissa ajalla 30-96. Carl Mikael Lindell, Rolf Stenberg, Ilkka Tiivola ja Max Staudinger. Joka lopettaa taas Staudingerilla.
Hän on maalissa ajalla 32.53. Kohti Emberin radalla. Stenbergen Rolf i mål med tiden 33 sekunder och... Jukka Siivola maaliin ajalla 24 sekuntia 7.